juniorimyllyn helme pääsee ottaan toisistaan mittaan, niin on hieno nähdä, että vähän verrata sitä taitotasoa ja pelaamista muutenkin, että kuinka se on erilaista tuolla Venäjällä ja molemmat tosi hienosti raivanneet tiensä finaaliin ja nyt sitten päästään ottaan oikein kunnolla mittaa toisistaan. Kyllä. Ja myös tässä kun niin sanottiin, että tällaiset turnaukset on upeita kokemuksia, niin tällaiset kansainväliset ottelut mitä tulee, niin ihan unohtumattomia juttuja nekin kyllä, että pääsee pelaamaan sellaisia joukkoja vastaan, mitä vastaan ei näissä piirisarjoissa pääse kokeilemaan. No se on just näin, että tästä niinku, jos tulee junioripelaajalle mukavia muistoja, niin myös niinku sen jatkouran kannalta niin nämä on semmoisia hetkiä, mistä saa hyvin oppia, että pääsee kansainvälisiä pelejä pelaa jo nuoresta pitäen, niin se ruokkii sitä harjoitusmotivaatiota varmasti sitten niinku jatkossakin. Kyllä, ja siellä on kapteenit teikkauksessa. Ja Zenit ilmeisesti valitsee puolen. Ja siinä vielä taisteluhuudot kajahtavat ilmoille molemmilta joukkueilta. Ja sitten potkaistaan tämä ottelu käyntiin. Ja HJK:n aloituspotkulla lähdetään tähän otteluun. Vielä linjatuomarit paikoilleen. Ja siitä lähtee alle 12-vuotiaiden finaali HJK Cup 2016. HJK pyörittää saman tien tuolta alakerran kautta palloa ja yrittää lähteä sitä kautta hyökkäykseen, mutta siellä pääsee Zenit pelaaja heti ampumaan. Se on vaarallinen laukaus. Erittäin vaarallinen laukaus ja nähdäkseni siinä oli Mikhail Kamenev ja heti sattui pikku lapsus siellä HJK-puolustuksessa. No kyllä, että Zenit erittäin vahvasti lähti prässäämään heti, että HJK-aloituspotkun jälkeen niin siinä ei yhtään odoteltu, vaan siellä pyrittiin useammallakin pelaajalla prässäämään pallollista ja siitä heti hieman huolimaton syöttö HJK-puolustajalle. Ja Zenit antaa siinä kulman lyhyenä ja sitten tulee keskitys boksiin ja se jää pomppimaan siihen vaarallista ja siinä on paikka nähdäkseni Ivan Jabaranukilla ja ilmeisesti uusi kulmapotku. Ja näistäkin, vaikka pelaajat ovat nuoria, niin vaarallisia erikoistilanteita ovat saaneet luotua läpi turnauksen. Kyllä, että selkeästi on harjoiteltu jo erikoistilanteitakin, että sieltä niitä ratkaisuja usein tulee ja myös näissä junioreissa niin kyllä ne on loppuunsa hiottuja ja roolit on kaikille selville. Siinä on toi äsken Zenit kulmapotkun suoraan tuonne boksiin keskityksenä, kun aikaisemmin pelasi lyhyenä, mutta siitä ei valmista tullut. Nyt on puolestaan Zenitin rajaheitto. Sitä menee sinne antamaan Dimitri Vasiljev. Katsotaan minkälainen linko sieltä Vasiljevin käsistä lähtee. Hän pelaa tuohon kapteenille pallon, joka pelaa sen boksiin. Ja Zenitin kapteenina toimii tänään Gleb Grigoriev. Nyt vuorostaan HJK pallossa. Ja rohkeasti pelataan siellä HJK-puolustuksessa, ehkä vähän liiankin rohkeasti, nimittäin pallo tulee sitten Zenit pelaajille. Ja nyt olisi maalintekopaikka, mutta ohi menee ja HJK pikkasen purjeessa tässä ottelualussa. Kyllä, että edelleen on vaikeuksia saada tuota omaa pallollista hyökkäystä käyntiin, että siellä Zenit prässää vahvasti, mutta nyt pitäisi HJK löytää vähän lääkkeitä, että päästäisiin tuonne keskikentälle ja pikkasen turvaan tuosta oman maalin edestä. HJK:n rajaheitto Salomaa sitä antamaan ja sinne puolustukseen se heitetään Jimi Tauriaiselle. Tauriainen antaa eteenpäin ja Kujasalo jaksaa laittaa tuonne alakertaan ja sitä kautta sitten kierrättämään. Nyt lähtee oikea laitaa pitkin HJK vyöryttämään. Zenit on kuitenkin välissä tässä ja Kaius Hardenelta pallo otetaan pois. Nyt se on kuitenkin takaisin HJK:lla. Kujasalo pelaa tänne vasempaan laitaan. Salomaa. Mikkelä Kinttunen kaveri on tämä Salomaa ja katsotaan loistavat puikot. Mutta sen jälkeen häneltä sitten pallo ristetään siinä. Dmitri Vasiljev ottaa pallon pois ja siitä tulee rajaheitto.
Siinä HJK pääsi äsken ensimmäisen kerran tuosta paineen alta ulos. Nimenomaan käytti tuolla laidassa palloa, eli silloin kun tuo prässi tulee monella pelaajalla pallolliseen tuo alakerrassa, niin silloin pitäisi pystyä sitä kenttää käyttämään hyväkseen ja laitojen kautta, jossa tilaa löytyy. Kyllä. Ja maalivahti Joona Hokkanen lataa korkean pallon tuohon lähelle keskiympyrää, mutta siihen Zenit pelaaja pääsee päineen väliin. Ja tuloksena HJK:n rajaheitto, jota jälleen antamaan Jimi Tauriainen. Ja näin sieltä saadaan pallokin peliin. Pienoisissa ongelmissa jälleen HJK-puolustus. Saveen pelaa maalivahti Hokkaselle ja Hokkaselta nyt sitten syöttöyritys vähän epäonnistuu, mutta sinne kerkeää kuitenkin ensimmäisenä oma pelaaja, keltapaitainen HJK-pelaaja. Nyt kapteeni Kaju Sardén pallossa. Häntä vähän rapataan siinä, mutta tuomari ei näe tässä rikettä ja finaalipeleissä varmasti tuomarilinja ei ihan niin tiukka ole, mitä aikaisemmin on mahdollisesti ollut. Annetaan niin sanotusti pelata enemmän. Kyllä, ja siinä on myös kaksi turnauksen taitavinta joukkuetta päässyt finaaliin, niin silloin tempo ja fyysis on kovaa luokkaa, mutta silloin pelataan myös puhtaasti, niin tuomarin ei välttämättä tarvitse puuttuakaan ihan pikkutööteistä. Kyllä, ja sieltä nyt sitten haetaan pitkää palloa kohti kovaa maalitykkiä Asla Peltolaa. Eilen seurasin hänen otteitaan, niin siinä kyseisessä ottelussa paukutti 2 maalia. Oli koko ajan vaarallinen, mutta nyt Zenit hyökkää. HJK pääsee kuitenkin katkoon. Ja sitten haetaan tuonne laitaan pitkää palloa, mutta se ei tuota tulosta, vaan pallo tulee sinne Zenitin Nikita Vershininille. Hän levittää. Gomez pudottaa tuonne veskarille. Ja rohkeasti pelaa Zenit. Purkaa paineen. Ja sen jälkeen mennään taas hyökkäyssuuntaan. Pitkä pallo sinne laitaan. Ja sieltä tullaan sitten kovaa kyytiä. Botkan tavoittelee sieltä boksista omia. Siinä on kuitenkin HJK-pelaajat välissä. Ja jälleen haetaan pitkää palloa sinne, ei kuitenkaan HJK-pelaaja oikein kunnolla kerkeä. Luka Hyryläinen siellä on hämmentämässä, mutta Veskari pelaa kyllä todella rohkeasti Hyryläisen siinä pihalle, ei sentään pilalle. Oli rohkea pelaaminen maalivahdilta. Juu, siinä ei paljon päätä huimannut ja selkeästi lähdettiin uskaltaa haastaa sitä kärkikarvaajaa siinä ja kova on kyllä itseluottamus pojalla. Ja vielä finaalissa. Uskomaton itseluottamus. Ja nyt jälleen Hyryläinen pallossa ja pelaa tuonne laitaan vähän ahtaaseen tilaan ja sitten siitä Zenit pallon saakin ja siinä Gleb Grigoriev pelaa vain pallon rajasta yli. Ja nyt siellä sitten väännetään ja pallo tulee Asla Peltolalle. HJK hyökkääjä Asla Peltola pelaa nyt sitten tänne Salomaalle vasemmalle laiturille. Salomaa viilettää sieltä pitkin vasenta laitaa. Lähtikö keskitys? Ei, ottaa siinä jalkapohjatatsia. Nyt melkoisia kikkoja yrittää, mutta siinä sitten joutuu toteamaan Zenit pakin paremmakseen tuossa tilanteessa. Grigoriev pelaa tuonne vasemmalle laitapakille. Sen jälkeen Katselnik. Katselnik lähtee kovaa vauhtia tulemaan hyökkäyssuuntaan. Ja tavoittelee siinä syötöllään kärkipelaaja Kamenevia, mutta tällä kertaa HJK onnistuu tämän pystysyötön katkaisemaan. Jälleen Zenit. Kyllä on todella taitavia pelaajia kentällä ja kun miettii, että he ovat vasta alle 12-vuotiaita, niin on kyllä käsittämättömän taitavia ikäisiksi. Kyllä, ja se vielä huomioitavaa, että joukkuepeli on jo tuossa iässä erittäin hyvällä mallilla, että turhat kuskailut ja haastot on poissa, vaan oikea-aikaisesti silloin kun pitää syötöllä pelata, niin pelataan syötöllä, ja silloin kun pitää haastaa, niin haastetaan. Nyt erittäin kypsää peliä. Ja siinä Kirs luo paikan sitten Kameneville, mutta Kamenevin volley menee ohi maalista. Hyvin tulee tuolta 11 Ilja Kirsch
laitaa pitkin ja laittaa keskityksen boksiin. Matala keskitys ja siitä pääsee suoraan jatkamaan Kamenev, mutta se ei tällä kertaa löytänyt tietä maaliin tuo pallo. Ja maalipotkulla jatketaan. Saven. Tauriainen Salomaalle. Salomaa ykkösellä jatkaa eteenpäin Asla Peltolalle. Käyttää Salomaalla sen jälkeen eteenpäin Hyryläiselle. Hyryläinen, nyt hän on ohi. Hyryläinen on yksin läpi, no ei aivan lähes, mutta pääsee kokeilemaan laukaustaan. Se jää vähän vasemman jalan laukaus, jää vähän ujoksi ja näin veskari pääsee torjumaan tämän laukauksen, mutta siinä oli HJK:lla ensimmäinen kunnon paikka. Kyllä, erittäin hyvin he purki tuossa keskialueella ton Zenitin prässiin ja nopealla yhden kosketuksen pelillä sitten Hyryläiseltä erinomainen haltuunotto, jolla hän pääsi sitten tuosta Zenitin viimeistä puolustajasta ohitte, mutta ihan ei potku riittänyt sitten tuonne vetopaikalle asti. Ja nyt sitten Kujasalo ottaa pallon keskialueella ja pelaa tuonne oikeaan laitaan ja vimmatusti menee nyt HJK-pelaajat ohi Zenitin vaaleansinipaitaisista pelaajista, mutta sitten loppuu evät kesken tuossa 16 rajalla. Mutta jos Zenit hallitsi tuossa alussa ja loi vaarallisia paikkoja, niin kyllä nyt on HJK päässyt paremmin mukaan tähän peliin ja ottanut toi heidänkin hyökkäyspeli oikein kunnolla tulta purjeisiin. Kyllä, juuri näin, että siinä alussa ehkä pientä jännitystä, ettei meinattu päästä oikein paineen alta pois, mutta nyt HJKkin on pystynyt selkeästi nyt rohkeammin, kovemmalla itseluottamuksella saanut niitä onnistumisia tuossa pallollisessa pelissä, niin huomaa, että joukko on päässyt selkeästi paremmin peliin mukaan. Ja nyt tulee kulmapotku. Ilja Kirsch siellä 1 vastaan 1 haasto. Ja sen jälkeen pallo karkasi HJK-topparin kautta tuonne yli päätyrajasta ja kulmapotku. Katsotaan pelaako Zenit tämän lyhyenä vai pitkänä. Molempia variaatioita on käytetty tämän ottelun aikana. Ja tämä taitaa olla jo Zenitin 3. kulmapotku tähän otteluun. Ja sieltä tulee ja se tulee pitkänä ja se tulee boksiin. Kamenev pudottaa alaspäin Gregorieville, mutta Hyryläinen pääsee väliin. Ja hieno pitkä kosketus ja hän on ohi nyt sitten siitä ensimmäistä pelaajasta, joka vastaan tuli ja sen jälkeen loppuu ehkä aavistuksen verran idea tuosta syötöstä. No hyvä idea oli kyllä, että jälleen kerran Hyryläinen erinomaisesti pääsi kaverista ohitte, mutta sitten taas se viimeinen syöttö, viimeinen ratkaisu siinä niin jää pikkasen vaisuksi ja ei tällä kertaa pystynyt sitten pelaa sitten joukkuekaveria läpitte. Asla Peltola taisi olla siellä kovaa vauhtia menossa toisella puolella, mutta pikkasen jää syöttö nyt piippuun. Ja pallo tuossa keskiympyrän tuntumassa sieltä nyt sitten HJK jälleen lähtee nostamaan hyökkäystä tonne, mutta Zenit pelaajat pääsevät pallon käsiksi. Nyt kyllä karvaakin kovasti HJK, mutta Zenit näyttäisi nyt tällä hetkellä pääsemään tuolta paineen alta pois kapteeni Gregorievin johdolla. Kyllä, nyt ollaan yli keskiviivan. Ja Zenit edelleen pallossa. Hieno harhautus siinä. Jabarianuk käyttää melkoista veiviä, että pääsee siinä ohi. Jälleen HJK pallossa. Salomaa pelaa eteenpäin Hyryläiselle. Hyryläiseltä kuitenkin pallo karkaa ja se tulee Asla Peltolalle. Peltola. Hyryläinen ei kuitenkaan aivan pääsee ohi tuosta Zenit pakista. Nyt sitten Hyryläinen jälleen pallossa ja siellä kaatuu Hyryläinen. Tuomari näyttää, että ylös vaan ei käy kuinkaan. Ja jälleen mennään toiseen päin. Todella aaltoilevaa on tällä hetkellä peli. Kyllä, siinä näytti itse asiassa, että olisi ollut pallo käynyt Asla Peltolan kädessä tuolla rangaistusalueella, mutta se jäi tuomareilta ilmeisesti näkemättä ja siinä hieman yleisö protestoikin, että Zenitille olisi pitänyt vapaapotku siitä tulla, mutta oli lähellä, ettei HJK saanut vaarallista maalipaikkaa siihen perään. Jälleen ollaan täällä HJK:n puolustuspäässä. Zenitillä pallo. Ja nyt ollaan jo laukaisu etäisyydellä, mutta hyvin katkaisee HJK-toppari Robin Saven. Ja sitten sieltä tuomari viheltää pilliin. Ja HJK vapaapotkulla jatketaan. Tämä tulee kuitenkin suoraan sitten Zenit-pelaajalle. Kirsch tulee oikeaan laitaan pitkin ja lähteekö keskitysboksiin. Lähtee matalana ja siihen pääsee saman tien HJK-pelaaja väliin. Hyryläinen. Kujasalo pelaa tänne laitaan.
Ja sitten tavoitellaan jälleen Asla Peltola ja Peltolahan se siinä. Peltola pallossa ja käynnistää hyökkäyksen. Ja kikkailusta huolimatta ei pääse ohi Dmitri Vasiljevista, vaan pallo yli sivurajan ja siitä tulee sitten rajaheitto. Salomaa tätä rajaheittoa toimittamaan antaa siihen viereen Asla Peltolalle, sen jälkeen Kujasalo. Nyt olisi jo veto paikoilla, mutta levittää vielä Kaius Hardenille. Kaius Harden kokeilee ja kapteenin laukaus on ihan hyvä, mutta suuntautuu aavistuksen verran päin Ivan Antonovia. Gregoriev. Ja sitten pelataan tänne Kirschille. Kirsch. 1 vastaan 1 tilanne siinä. Nyt vedetään Kirsch nurin ja rangaistuspotku. Kyllä, tiukka tilanne, oli erittäin hyvä haasto Kirschillä siinä rangaistusalueen sisällä ja pikkasen siellä HJK-leirestä protestoidaan, että siellä oli olkaa vasten, mutta kyllä siellä pikkasen näytti, että siellä oli myös vähän jalat mukana tuossa tilanteessa. Ja tuomari oli hyvin sijoittunut, näki varmasti siitä, että mitä siinä tilanteessa todellisuudessa tapahtuu. Ja katsotaan, kuka sitä menee laukomaan tätä pilkkua. Se on numero 10, Daniil Katselnik. Katsotaan, mikä on Katselnikin ratkaisu. Joona Hokkanen, HJK-maalivahti kovassa paikassa, kun Zenitin Katselnik vastassa. Katselnik ampuu ja sijoittaa sen varmasti. Kliinisen tarkka sijoitus sinne vasempaan alanurkkaan. Hieno pilkku Katselnikilta. Kyllä, siinä oli pelimiehen merkkiä siinä. Oikeinoppiset tuuletukset perään. Että siinä ei jätetty maalivahdille minkäännäköistä mahdollisuutta torjumiseen, vaan todella tyylikäs viimeistely. Ja nyt on finaalin maalitili avattu. HJK:lla hetkeksi synkkenee, mutta eiköhän se sitten taas lähde menemään kirkkaampaan suuntaan. Siinä on ollut erittäin hyviä aiheita HJK-hyökkäyksissä. Kyllä juuri näin, että pienestä kiinni moni tilanne ollut, että ollaan päästy siihen laadukkaaseen maalipaikkaan, mutta varmasti alkaa klubillakin onnistumisia tulee tuo hyökkäyspäässä. Siinä Kaius Harden tavoitteli Salomaata tuolta vasemmasta laidasta pitkällä pallolla, mutta se nyt pääsee nopeasti palloon käsiksi. Kamenev. Ja nyt pelataan jälleen Ilja Kirschille. Kirsch on ollut vaarallinen pelaaja tänään, mutta tällä kertaa syöttö epäonnistuu hiukan ja nyt maalivahti Hokkanen pallossa, joka joutuu nöyrtymään tuossa rangaistuspotkussa, kun Katselnik laittoi pallon verkon perukoille ja siirsi lukemat 1-0. Ja jälleen Zenit vyöryttää kohti tuonne HJK:n 16 aluetta. Ja pallo tuleekin sinne. Ja loistava torjunta nyt Hokkaselta, aivan upea torjunta. Ja sieltä vielä tulee Georgievin laukaus, se menee yli, mutta nyt nähtiin Joona Hokkaselta upea jalkatorjunta. Kyllä, siinä oli melkoinen game saver, että näytti jo lähes varmalta maalilta, mutta Joona Hokkanen otti, myös voisi sanoa, niin aika lailla sensaatiomaisen jalkatorjunnan tuohon vielä ja pelasti nyt sitten HJK lähes varmalta maalilta. Kyllä, tuo kun olisi mennyt sisään, niin siinä olisi ollut todella synkkä iltapuhde tiedossa HJK:lla. Tai ainakin ei välttämättä synkkä, mutta vaikea. Ja sitten jatkuu kuitenkin peli ja nyt Kujasalo pallossa. Kujasalo löytää Salomaa. Salomaa ei saa kunnolla palloa haltuun ja se on jälleen Zenitillä. Ja siinä sitten hyvin taklaa Kujasalo pallon itselleen ja laittaa sen eteenpäin. Asla Peltola kuitenkin aavistuksen verran olisi voinut tulla vastaan ja Zenit pääsee siinä sitten ottamaan pallon, mutta HJKhan ristää sen äkkiä takaisin. Ja rajaheitto, ja se on HJK-rajaheitto. Tauriainen. Kujasalo potkaisee ohi pallosta ja Zenit jälleen pallo ja siitä tulee vapaa potku ja se annetaan erittäin nopeasti siinä. Ei kapteeni Georgiev epäilyt hetkeäkään, vaan laittoi pallon peliin. Kamenev. Hyvä haasto. Nyt pallo tulee sitten Salomaalle. Ja Salomaa potkaisee pallon rajasta yli. Vasiljev.
Grigoriev. Ja sieltä tulee sitten Katselnikin pusku, kun kapteeni Grigoriev laittoi palloa boksiin. Mutta tämä menee ohi Joona Hokkasen vartioimasta maalista. Ja nyt pitäisi HJK päästä hyökkäämään ja taas niinku päästä tuohon peliin kunnolla kiinni. Ja just näin, että heillä on ollut edelleen vaikeuksia purkaa tuota Zenitin prässiä, että sieltä tulee erittäin ahnaasti. Kahdellakin miehellä tullaan välillä, tai kahdella pelaajalla tullaan välillä siihen pallolliseen ja miehitetään se pallon lähimaasto ja tämän takia just HJK pitäisi pystyä käyttämään kenttää enemmän, että sit vaikka pidempiä puolenvaihtoja laidoilla ja pyrkii sitä kautta pääsee tuosta paineen alta, koska nyt tommoset 50 metrin syötöt tuohon pystyyn, niin ne ei tällä hetkellä toimi. Ja siellä on nyt sitten Kamenev pääsemässä läpi. Kamenev ampuu, mutta jälleen Hokkanen, upea torjunta. Nyt on Hokkanen vireessä. Kyllä, Hokkanen on tällä hetkellä ehdottomasti HJK tärkeimpiä pelaajia. Että erittäin vaarallinen on toi Zenitin hyökkäyskaksikko, varsinkin numero 8. Ivan Zabaraniuk on kyllä todella taitava tuossa keskikentällä, eli rakentaa peliä hyvillä syötöillä sitten hakee noita laitoja ja kärkee tuosta vapaaksi ja erinomaisesti näkee kentän. Ja Kamenev sitten tuolla piikissä niin todella vaarallinen pelaaja. Nyt olisi HJK:lla hyökkäyksen paikka. Hyrläinen upea harhautus menee ohi. Ja vieläkin jatkuu, mutta nyt menee pallo sitten rajasta yli. Mutta se menee Zenit-pelaajan jalasta, eli tästä tulee sitten rajaheitto ja se pelataan tuohon Jimmy Tauriaiselle. Tauriainen, ja nyt tulee harhasyöttö. Ja sitten Zenit on päästä siitä vaarallisen näköisen hyökkäyksen. Ja ei sitä tiedä, pääsevätkö he nyt kirspallossa. Hänen haastostaan juuri tuli tuo pilkku ja hän ampuu, mutta Hokkanen ottaa jälleen hyvän torjunnan. HJK:lla jää noin hyökkäysyritykset. Se jää aina jostain pienestä jutusta kiinni. Se on joko joku harhasyöttö tai pallo karkaa jalasta, jotain vastaavaa. Että siihen pitäisi nyt löytyä lääke. Kyllä, eli nyt oli selkeää huolimattomuutta tuossa keskikentällä, että siinä tuli pelirakentelussa erittäin heikko syöttö tuohon, minkä sitten Zenit-pelaaja pääsi katkaiseen ja siitä sitten taas nopeasti ylöspäin ja vaarallinen tilanne, mutta HJK maalilla kyllä nyt. Ja sieltä tulee kulmapotku. Ja näin. Ensimmäinen puoliaika on taputeltu. Ja Zenit johtaa ottelua 1-0 maalintekijänä numero 10 Daniil Katselnik. Ja lähdetään täältä selostamasta hetkeksi viettämään puoliaikaa. Erittäin nopeasti pyrki pääsemään tuonne vetopaikalle ja taitavat pelaajat Zabaranikin johdolla tuossa keskikentällä niin loi kyllä jatkuvasti niin erittäin vaarallisia paikkoja tuonne HJK päätyyn. Ja siitä jatkuu tämä ottelu. Zenit pelaa saman tien pallon tänne Botkanille. Botkan kuitenkin sen menettää Burton. Pallo karkaa kuitenkin rajasta yli ja Zenitille sivuraja heitto. Nikita Lushan heittämään tätä sivurajaa. Siihen pääsee kuitenkin Tanninen väliin. Kujasalo pudottaa tonne puolustukseen. Hokkanen. Ja Kaius Hardén nyt pallossa. Hardén erittäin näppärä kaveri tuossa keskikentällä, mutta nyt menettää pallon. Katselnik siinä oli pallossa, häntä vähän rikottiinkin, meni nurin, mutta Zenitillä pysyy pallo edelleen. Ja hyökkäys jatkuu. Botkan. Hän menee ohi 3 pelaajasta. Vieläkö 4? Kyllä. Ja saako siitä vielä syötön sinne? No, syöttö jää vähän tuon sitä HJK-pelaajan jalkaan. Pallo edelleen Zenitillä. Hyvä syöttö sinne Moskiewicz Botkanille, mutta hän on paitsiossa. Kyllä siinä oli Bogdanilta kyllä erittäin hieno suoritus. Eli ensin näytti siltä, että pysäyttää pelin vaan ja syöttämällä eteenpäin, mutta kas kummaa, niin kolme HJK-pelaajan keskeltä niin puikkelehti sitten tonne rangaistusalueelle ja erittäin vaarallinen tilanne. Gomez tavoittelee sieltä sitten Kamenevia maalilta, mutta
Hokkanen pääsee tähän palloon sitten käsiksi ja sen jälkeen laittaa sen itse peliin. Mäkinen tavoittelee tuosta keskiympyrästä omia ja nyt sitten Hyryläinen pallossa. Hyryläinen ei aivan pääse ohi, vaan Zenit saa pallon. Kamenev, Kacelnik pelaa tänne Potskanille laitaan. On kyllä todella taitava ja upea harautus jälleen kerran, mutta sitten pääsee Mäkinen väliin. Ja Mäkinen jälleen. Ja siinä on nyt sitten Oskar Vanhala tullut kentälle HJK:lta. Pelaa numerolla 14. Samaan aikaan Zenit pyörittelee tuolla oikeassa laidassa peliä. Ja nyt sitten syöttö katkeaa Hyryläisen jalkaan. Hyryläinen ensimmäisellä puolella hyviä väläytyksiä vauhdista ja taidosta Hyryläiseltä. Mutta tästä HJK-hyökkäyksestä ei nyt kyllä valmista tullut. Antonov maalivahti laittaa palloa sieltä peliin omille pakeille ja rohkeasti pelataan sieltä alakerran kautta jälleen kerran. Ja sieltä tullaan oikeaa laitaa pitkin. Nyt on pitkä kuljetus sinne Vasiljev. Ja hän sitten syöttää, sieltä tulee hyvä laukaus ja hyvä torjunta ja nyt Potskan. Ja hän ampuu, tämä menee aavistuksen verran ohi maalista. Mutta jälleen kerran hyvä hyökkäys Zenitiltä. Kyllä, että nyt siinä näytti, että oli pikkasen HJK-pelaajalla epätietoisuutta siitä, että kuka sille pallolliselle sen paineen antaa. Että Zenit-pelaaja pääsi aika pitkän kuljetuksen ihan tuohon rangaistusalueen tuntumaan ja todella vaarallinen paikka jälleen kerran. Ja jälleen Zenit pääsee nyt sitten heittämään sivuraja heittoa. Zenit pääsee näihin HJK-syöttöihin aika hyvin nyt väliin ja pääsee niitä katkomaan sitä kautta palloa itselle ja sitten pääsee näihin hyökkäyksiin. Kyllä, että tuo ensimmäisen puoliajan oikeastaan teema jatkuu edelleen, että HJK:lla on erittäin suuria vaikeuksia nyt päästä tuosta paineen alta pois ja saada rauhoitettua tuota omaa pallollista peliä. Ja nyt sieltä sitten Tauriainen potkaisee pallon rajasta yli. Ja vaikealta tällä hetkellä näyttää HJK:lla kyllä tämä pelaaminen. Ja sieltä rajaheitto Zenitille. Vasiljev linkoaa pallon tuohon keskelle. Ja siinä sitten menee Zenit pelaa nuria, HJK saa pallon, Kaius Hardén pudottaa tuonne omille pelaajille. Nyt siinä on Kamenev päästä tuikkaamaan tuohon väliin, mutta Hokkanen selvittää tämän. Ja Hokkanen jatkaa edelleen tätä, hän on HJK-hahmo tällä hetkellä. Joo, siinä HJK-puolustaja Jimi Tauriainen laittoi semmoisen niin sanotun kaverisyötön siinä maalivahdille, että jäi pikkasen löysäksi ja Zenit-pelaaja meinasi päästä siihen väliin ja tuli aikamoinen hoppu taas siinä kohtaa sitten HJK-maalivahdille. Ja jälleen vyöryy Zenitin hyökkäys. Poitkan löytää sieltä hyvän välin ja siellä on Nikita Lusan pienet askelharautukset menee ohi. Ja sen jälkeen tämä pallo on sitten vähän osoitteeton, minkä Lusan sinne lähettää. Ja HJK:n maalipotku. Mutta olihan tuossa ensimmäisellä puolella HJK:lla oli niitä hetkiä sitten, kun sieltä päästiin pois paineen alta. Ja muun muassa juuri Hyryläinen pääsi hyvin noihin väleihin ja siinä jälleen Hyryläinen, mutta tällä kertaa katkaistaan tämä. Oskar Vanhalalta siinä erinomainen syöttö suoraan pitkästä pallosta ja ohjasi siitä Hyryläiselle suoraan, mutta jälleen oli pienestä kiinni, ettei HJK päässyt siinä sitten vaaralliseen maalipaikkaan, mutta siinä oli erinomainen ratkaisu. Ja siellä nyt sitten HJK saa pallon Zenitin pienen vyörytyksen jälkeen. Hyryläinen, no nyt ei sitten pysykään pallo enää HJK:lla. Kacelnik pelaa laitaan Potskan, joka on ollut erittäin vaarallinen tässä toisella puoliajalla. Löytää Kacelnikin ja sitten seinäsyöttö siihen Potskanille. Ja pelaa takaisin Kacelnikille, sen jälkeen kapteeni Grigoriev. Ja sieltä yrittää sitten Francisco Gomez potkaista palloa kohti maalia, mutta siellä HJK pelaa blokkaamassa. Kacelnik kokeilee päällä. Yrittää nähdäkseni jatkaa tuohon Kameneville, ihan hyvä idea Kacelnikille. Muutenkin on paljon hyviä ideoita ja
jippoja tuolla Zenit hyökkäjillä. Juuri näin, että kyllä on erittäin taitavia pelaajia. Varsinkin kolmikko Chabraniuk, Kamenev, Katselnik aiheuttaa jatkuvasti tuossa hyökkäyksen keskustassa harmaata hiuksia HJK-puolustajille. Katselnik pelaa Potskanille. Ja keskitys se kolahtaa suoraan Tannista kupoliin. Pallo pysyy kuitenkin edelleen pelissä. Tanninen pitelee siellä päätään. Nyt sitten tulee Botskanin keskitys tuonne boksiin, mutta se tulee sieltä myös pois. Ja nyt kapteeni Grigoriev pallossa. Jälleen pelataan tänne vasempaan laitaan. Ja siellä sitten Tanninen vetää Moskiewicz Botskanin nurin. Ja sitten siitä tulee vapaa potku. Ja nyt selkeästi tässä toisella puolella niin Moskiewicz Bogdan on ottanut kyllä erittäin isoa roolia tuolla laidassa, että todella hyviä haastoja oikeastaan, ja jos se ei vielä ensimmäisellä puolella ollut niin näkyvä, niin nyt varsinkin tässä toisella puolella niin erittäin hyviä suorituksia ja todella vaarallinen kaveri. Ja sieltä vapaapotkua antamaan Gleb Grigoriev, Zenit kapteeni. Mutta tämä kiertäinen pallo tulee suoraan Hokkasen näppeihin ja sitten pääsee HJK käynnistämään vastahyökkäystä. Tauriainen tulee sieltä viilettää vasenta laitaa. Pysäyttää hetkeksi siihen ja sitten tavoittelee Kujasaloa, mutta siihen pääsee jälleen Zenit pelaajat väliin. Grigoriev. Ja jälleen pelataan tänne vasempaan laitaan nyt Lusan pallossa. Ja hän pelaa tuon keskiympyrän Versininille. Versinin jatkaa eteenpäin. Ja jälleen näyttäisi vaaralliselta tämä hyökkäys. Mutta keskitys jää tuohon HJK-pelaajan, oli nähdäkseni Tauriainen, kuka siinä tämän keskityksen blokkasi. Salomaa pudottaa Tauriaiselle, Tauriainen ja hakee pitkää palloa, mutta siellä on sitten sitä vastaanottamassa Zenit-pelaaja Bernardo Gomez. Tanninen pääsee katkoon, Kujasalo. HJK:n keskikentän moottori pudottaa sinne Tauriaiselle. Ja Tauriainen hakee jälleen pitkällä pallolla sieltä kärkipelaajia, mutta nyt nämä kärkipelaajien ruokinnat ei ole oikein toiminut. Ne on pallot ollut aavistuksen verran liian pitkiä. No just näin, että tuossa kun HJK:lla on ollut pitkä pätkä nyt vaikeuksia saada peliä avattua, niin hyökkäjät tulee silloin jatkuvasti vastaan tilanteessa ja silloin usein sitten pallot menee hyvin vaikeaksi, eli niitä syöttösuuntia ei löydykään. Ja sitten jos ne ilmapallot osu kohilleen, niin sitten ne on jatkuvasti sitten tuolla Zenit puolustajilla. Ja HJK vaihtaa. Kentälle tulee numero 11. Ja hän on Joel Särmälä. Ja sitten sieltä tulee numero 20 Kristoffer Riihilahti. Ja ainakin sieltä otetaan sitten Salomaa pois kehistä. Ja toista en nähnyt, mutta HJK tekee vaihtoa ja hakee selkeästi tähän peliin se jotain uutta lisää. Kyllähän tässä nyt valmennusjohdon pitää reagoida, eli jotain pitää nyt keksiä, että saadaan vähän omaa pallollista peliä auki, niin silloin muutama vaihto, niin sillä toivotaan, että saadaan sitten sitä edistystä aikaan. Ja nyt kun oli aikaisemmin tuolla Antonovilla Zenitin maalivahdilla upea harhautus, niin nyt siinä sitten Hokkanen käytti Kamenevia kun litran mittaa. Ja HJK pääsee tästä nyt käynnistämään hyökkäystä Kujasalo. Ja siinä rikotaan Kujasaloa ja nyt taidetaan käydä taskulla. Kyllä, ja sieltä tulee kortti nähdäkseni kapteeni Gleb Grigorieville ja HJK vapaapotku keskiympyrästä. Kujasalo laittaa matalan pallon siihen Vanhalalle. Sen jälkeen Kaius Hardenia tavoitellaan, mutta hän ei saa jalkansa venytettyä tuohon palloon. Ja siellä nyt sitten Botkan taas leikittelee ja pelaa siihen Lusanille alas. Ja sen jälkeen Fernando Gomezin kautta aina Antonoville saakka. Antonov antaa sinne sitten eteenpäin
Ja hienosti kierrättää Zenit ja pääsee sen jälkeen kokeilemaan tuonne hyökkäykseen siirtymistä, mutta se ei tällä kertaa onnistu. Vaan nyt pääsee sitten HJK palloon. Kaius Hardén, pallo kimpaa Christopher Riihilahdelle. Riihilahti pääsee virittämään, mutta Antonov ottaa hyvän torjunnan tähän. Siinä oli HJK:lla toisen puolen ensimmäinen paikka. Kyllä juuri näin, että se oli hyvä yritys siinä Riihilahdelta, siitä rankkarialueen ulkopuolelta, mutta pikkasen vielä veto lähti päin, että siinä ei ollut suurempia ongelmia Zenit maalivahdilla, mutta näitä tarvitaan nyt näitä paikkoja myös, että saadaan pikkasen luotua epävarmuutta tuonne Zenit-puolustukseen. Se on tässä toisella puolella päässyt erittäin helpolla, että ei juurikaan tarvinnut tuolla omalla alueella olla, niin sitä suuremmalla syyllä, niin silloin kun HJK sinne pääsee, niin silloin kun saa sen vaarallisen paikan luotua, niin se aiheuttaa kuitenkin aina sitä pientä sitten sitä pelkotilaa myös tuonne Zenitin pelaajistoon. Ja siellä nyt saa sitten Taurianen ristittyä pallon Zenit mieheltä, mutta joutuu pelaamaan rajasta yli ja jälleen sitten Zenitin rajaheittoa. Sieltä on myös vaihto tulossa, sinne otetaan numero 8 ja 19 sisään Zenitiltä ja numero 15 tulee HJK:lta sisään. Eli Mikko Blumme tulee kehiin HJK:lta ja sitten nyt sinne tulee Juri Saveliev ja sitten Ivan Chabarenjak tulee takaisin ilmeisesti kentälle, kyllä. Eli Chabarenjak kävi jo vaihdossa tuossa hetken verran. Ja sieltä rajaheitto ja peli jatkuu. Ja sieltä tulee keskitys boksiin. Sen kuitenkin HJK-pelat onnistuvat torppaamaan, mutta sitten vaaratilanne jatkuu. Ja siellä osuu nyt sitten vähän särmällä liukutaklaus Zenit-pelaajaa kintuille. Toivotaan, ettei siinä sitten pahemmin loukkaa itseään. Ja hän on juuri Moskiewicz Bodkan ollut tässä toisella puolella erittäin vaarallinen Zenitin hyökkäysrakentelussa. Pikkasen taisi sääreen kopsahtaa siinä tilanteessa, mutta ei siinä sen kummempaa enemmänkin näytti pienoiselta vahingolta. Ja Hokkanen pistää pallon peliin, Särmälän pallo katkeaa tuohon keskiviivan tuntumaan. Jälleen Särmälä pallossa. Ja Hyryläinen siinä sitten Vanhala. Ja rajaheitto HJK:lle. Hyryläistä tavoitellaan ja Hyryläinen ei ihan palloa saa haltuun, mutta tästä tulee kuitenkin sitten jälleen HJK rajaheitto. Juri Koledin myös tulee sitten Zenitiltä sisään. Tanninen käyttää Kaius Hardénilla. Hardén saa pallon takaisin. Ja nyt sitten siellä tulee pikku harhasyöttö Mikko Blummelta ja sieltä pääsee Zenit kokeilemaan jälleen tätä hyökkäysrakentelua, mikä on ollut tänään kyllä ajoittain erittäinkin vakuuttavaa ja HJK on ollut ongelmissa. Ja sieltä tulee nyt sitten kovaa vauhtia Vasiljev, mutta pallo karkaa tuonne päätyrajasta yli. Ja kulmapotku. HJK pitäisi päästä pois tuolta omalta alueelta, että päästäisiin yrittämään sitä tasoitusmaalia. Ja sitten saataisiin sitä kautta ottelussa puntit tasattua. Kyllä niin kauan tuolla HJK päädyssä, että palloa pelataan, niin se myös tietää sitä, että Zenit pääsee melko painettomasti pelaamaan tuolla kentällä, että kyllä nyt pitää saada sitä palloa jollain konstilla tuonne Zenit puolustusalueelle. Ja sieltä pääsee Grigoriev tykittämään tuosta 16 kaarelta, mutta Hokkanen jatkaa vakuuttavaa torjuntatyöskentelyään. Ainut maali, mikä hänellä tässä ottelussa on tänään mennyt sisään, se tuli pilkulta, sillä hän ei mahtanut yhtään mitään, mutta muuten loistavia torjuntaa. Nyt Vanhalla tekee hyvän liikkeen. Kaius Hardén pelaa eteenpäin Hyryläiselle. Hyryläinen tulee oikeaa laitaa pitkin. Nyt pitäisi haastaa Zenit pakkeja oikein kunnolla ja Hyryläinen haastaa hyvinkin. Nyt pitäisi vaan saada pallo sinne boksiin, pelaa Tanniselle. Tanninen keskittää. Kaius Hardén siellä boksissa, mutta ei pääse sitten puskupallolle. Blumme. Hieno harhautus Blummelta. Aivan maaginen harhautus, mutta sen jälkeen sitten pallo kaivetaan hänen jaloistaan pois ja sitten mennään toiseen suuntaan, mutta tämä pallo ei tavoita omia sinne Roman Ermolin
tavoitteli pitkällä syötöllä sieltä omia, mutta se ei mennyt muuta kuin Hokkaselle tuo pallo. Ja nyt Hokkanen on itse asiassa ihan hyvä pallo Tanniselle. Ja tästä tulee sitten HJK:n rajaheitto. Mutta siinä nähtiin pitkästä aikaa HJK:lta hyökkäys tuolla toisessa päässä. Kyllä. Erittäin hyvin siinä. Erittäin hyvillä pienillä kisuilla päästiin siitä ensimmäisestä kaverista eroon, mutta vielä sitten se, millä oltaisiin päästy sitten sinne maalipaikkaan, niin se jäi vielä toistaiseksi uupumaan. Ja sitäkö tässä HJK yrittää sitten lähteä korjaamaan. Tanninen rajaheitto. Tämä menee sitten kyllä aivan väärään osoitteeseen, mutta Kaius Harden, esimerkillinen taistelija, ottaa pallon omalle joukkueelle ja Vikko Blume, upea pallo. Nyt siellä sitten Tauriainen menossa ja pääsee jo sinne boksiin sisälle. Pudottaa sitten omille ja sieltä lähtee laukaus. Riihilahti menee nurin ja tuloksena on pilkku. Kristoffer Riihilahtea rikotaan, siinä oli HJK:lla erittäin vaarallinen hyökkäys. Kaius Harden ja Vikko Blume käynnistää siinä hyvän hyökkäyksen ja sitten siellä vedetään loppujen lopuksi Kristoffer Riihilahti numero 20 nurin ja siitä tulee pilkku ja nyt on HJK:lla loistava paikka tasoittaa tämä ottelu. Ja siinä juuri näytti jo siltä, että Zenit olisi päässyt tilanteen purkaan, mutta sitten se pallo sieltä vielä tuli tonne boksiin ja Riihilahdella oli hyvin siinä tilaa ja erittäin hyvä käännös, että Zenit puolustaja joutui siinä torppaa hänet nurin, mutta siinä just nähtiin, että kun ei ole Zenitin tarvinnut hirveästi puolustaa tuo omalla alueella, niin siinä vaiheessa kun se vaarallinen paikka tulee, niin ongelmia oli heti luvassa. Hyryläinen ampumaan HJK pilkkua, mikä on ratkaisu? Laukoo maaliin! HJK tasoittaa ottelu 1-1, kun HJK:n maali näkee päivänvalon. Erittäin rauhallinen pilkku. Kyllä, oli tyylikäs sijoitus sinne oikeaan kulmaan ja Zenit maalivahti hieman turhautuneena tuohon tilanteeseen, mutta oli kyllä erinomainen laukaus. Jos oli Zenitinkin rankkarimaali oli viileä viimeistely, niin niin oli Hyryläisenkin ratkaisu. Ja ottelu 1-1. Siinä HJK sai sen hyökkäyksen pitkästä aikaa, kunnon hyökkäys, niin sieltä sitten tuli palkinto ja HJK sai maalin sitten pilkulta tehty. Se oli oikeastaan ensimmäinen koko tässä toisella puoliajalla, ettei niitä tuossa ensimmäiselläkään puolella hirvittävästi ollut, mutta ensimmäinen tässä toisella puoliajalla heti saatiin kuitenkin rakennettua niin vaarallinen paikka, että Zenit puolustus joutui rikkoon ja se kertoo kyllä myös siitä, että HJK-joukkue on tullut voittaa tämän pelin. Kyllä, ja nyt sitten Tanninen pallossa. Hän laittaa pitkän pallon kotiin ja Hyryläinen on menossa. Hyryläinen vähän väsyneellä jalalla ja sieltä tulee sitten aika löysä laukaus ja tämän Antonov poimii hanskoihinsa ja sitten mennään taas toiseen suuntaan. Kapteeni Grigoriev laittaa pitkän pallon ja siellä on menijöitä, hyvä harhautus, mutta kuitenkin siinä pysyy hyvin mukana HJK-pelaajista tällä kertaa Arttu Mäkinen. Mäkinen erittäin tyylikkäästi pelasi tilanteen, että taitavat Zenit hyökkää yritti vähän pujotella sieltä jaloista, mutta erittäin hyvin puolusti ton tilanteen. Nyt jälleen Zenitillä siinä hyökkäys menossa kohti HJK-maalia. Pallo tulee tuohon 16 rajalle. Grigoriev levittää. Ja siellä sitten Juri Koledin ja pelaa eteenpäin. Jälleen käytetään kapteeni Grigorievilla. Hän lähtee ampumaan. Ja tämä kuti menee ohi maalista. Ja pallo tulee sinne HJK. Ja Asla Peltola tuodaan takaisin kentälle. Siellä otetaan mitä ilmeisemmin Oskar Vanhala vaihdon puolelle. Ja Asla Peltola voisi olla tuolla kärjessä se ratkaiseminen ja HJK voisi tässä ehkä jopa voittomaalin päästä tekemään. Hän on erittäin vaarallinen. Ensimmäisellä puolella hyviä liikkeitä ja hyviä elementtejä tuossa pelissä. Juuri näin ja varmasti yksi niitä pelaajia, joista tuolla joukkueessa odotetaankin niitä ratkaisuja. Ja nyt on mielenkiintoista nähdä, kun lähestytään ottelun loppuhetkiä, että pystyykö HJK vielä sen paikan sieltä vääntämään. Nyt tulee Antonov maalistaan pitkälle. Saa pelattua pallon omille, mutta sitten pääsee HJK-pelaajat väliin. Särmälä. Pallo kohti sinne Hyryläistä. Hyryläinen nekkaa päällään eteenpäin, mutta sen jälkeen pallo menee tuosta rajasta yli. Ja näin on
ottelun varsinainen peliaika taputeltu ja tässä lähdetään hakemaan sitten ratkaisua pilkkukisasta. Ja molemmat joukkueet ovat jo tuossa upottaneet pilkut sisään ja siellä nyt sitten pitää muidenkin tulla ottamaan roolia laittamaan pallon verkon perukoille 11 metristä. Kyllä, juuri näin. Nyt on niin sanotusti peli taas aivan auki, eli molemmilla varsinaisilla peliajalla rangaistuspotkusta maalit ja ainakin siltä saralta näyttäisi, että siellä on kova itseluottamus laukojilla. Kyllä, ja nimenomaan sitä itseluottamusta ja rohkeutta tarvitaan noissa ja se pää pitää olla kylmänä, kun pilkkua lähdetään ampumaan. Ja siellä on jo veskaritkin joutuneet tässä pelissä pilkkua torjumaan, ei ole kummallakaan onnistunut, mutta hyvin ovat olleet mukana niissä pilkuissa. Eli siellä on myös molemmissa maaleissa sellaiset veskarit, ketkä voivat pilkun torjua erittäinkin todennäköisesti. Miten mitä valmentaja miettii, ketä sinne laitetaan ampumaan? Laitetaanko sinne ne kuumimmat pelaajat vai ehkä semmonen, kuka ei ole välttämättä kentällä hirveästi ollutkaan? No kyllä siellä varmaan joka joukkueessa on tuolla harjoitusten ja aikaisempien pelien perusteella seuloutunut ne kaverit, joilla se pää pitää tuossa rankkarissa, että se on kuitenkin hyvin pitkälti ne viileimmät kaverit, joita ei noissa tilanteissa huimaan, niin kyllä niitä ne valmentajat mielellään sinne laittaa. Kyllä, ja kohta varmasti nähdään, ketä ne pelaajat ovat. Siellä nyt käydään sitten pientä palaveria joukkueiden kesken, että ketkä niitä menee laukomaan. Ja tässä kohtaa pidetään myös sitten, eipä pidetäkään, kun taitaa kohta alkaa tuo rankkikilpailu. Siinä nyt varmasti menee just esimerkiksi Katselnik ja sitten menee HJK:n pilkunampuja menee sinne toimittamaan niitä rankkareita. Siinä oli Hyryläiseltä ja Katselnikiltä nähtiin varsinaisella peliajalta hyvät rankkarit. Ja siellä on varmasti löytyy juuri näitä kylmäpäisiä kavereita, ketkä nämä rankkarit taitavat. Joo, kyllä uskoisin, että Zenitiltä ainakin Akseli, Zabaraniuk, Kamenev, Katselnik on varmasti hyvinkin potentiaalisia rankkarin vetäjiä myös. Samoin sitten varmasti HJK:lta Hyryläinen. Asla Peltola, Kristoffer Riihilahti varmasti pelaajia jotka siellä valmentajan listolla on. Ja aina tietenkin joka valmentajalta pitää löytyä semmonen musta hevonen niin sanotusti, että S-hihasta. Kaivetaan niin sanotusti se S-hihasta ja kyllä. Ratkaisee sitten peli, mutta se nähdään pian, että ketä siellä on, ja nyt kentällä on aika monen hulapalo siellä. Joo, siellä on kaikennäköistä pallonpotkia tällä hetkellä. Joo, siellä on nyt junioriturnauksesta hyvin tuttua siinä vaiheessa, kun pilliin vihelletään, niin siellä on kaikki mahdolliset joukkueet pelaajat läpsyttelemässä, mutta nyt saadaan pikkuhiljaa kenttä tyhjennettyä ja siellä sitten Zenitiltä numero 6 Gleb Grigoriev ensimmäisenä vetämään. Ja HJK on vaihtanut myös maalivahtia tähän pilkkukilpailuun, eli siellä taitaa olla Jimi Ylinen maalissa. Katsotaan mikä on kapteeni Grigorievin ratkaisu. Jaha, ja sieltä sitten ilmeisesti vaihdetaan järjestystä. Asla Peltola sinne kävelee sitten rangaistuspilkulle. Ja Ivan Antonov kävelee maalipuiden väliin. Asla Peltola, HJK:n ensimmäinen pilkun ampuja, ja katsotaan mikä on nuoren kaverin ratkaisu. Pitääkö pää tässä tilanteessa? Moi. Pitkä on vauhti, tuomari antaa luvan. Peltola ampuu maalin. Oikealle ylös vasurilla. Hyvä pilkku. Kyllä, siinä ei
oikeastaan minkäännäköisiä mahdollisuuksia Zenitin maalivahdille, vaan kyllä Petola laittaa tekijämiehen elkeen pallon pussiin ja sen kummemmin siinä tuuletellut, että oli selkeästi arkipäivää, tiesi että verkko heiluu. Ja nyt tulee sitten Gleb Grigoriev Zenitiltä laukomaan Zenitin ensimmäistä pilkkua. Tyyni on ratkaisu, kova laukaus vasempaan alanurkkaan. Sama homma oikeastaan kuin siinä Petolan pilkussa, ettei jätetty kyllä maalivahdille paljon minkäännäköisiä mahdollisuuksia, vaan erittäin, sanotaanko raudanluja laukaus tuonne vasempaan kulmaan ja Zenitille maali sitten taululle. Ja sieltä tulee nyt sitten numero 4 HJK:lta Luka Hyryläinen. Hän upotti tuossa jo varsinaisella peliajalla. Katsotaan upottaako nyt. Lupa on annettu. Ottaa sinne vielä taka-askelet ja sen jälkeen ampumaan. Laukoo sinne samaan paikkaan, minne Asla Peltolakin ja Antonov on jälleen yllätetty. Hyviä pilkkuja. On kyllä erinomaisia. Että ehkä tässä ikäluokassa hyvin huomaa, että pojilla on potkutekniikka on suhteellisen hyvää, veto lähtee aika haipakkaan ja kumminkin pienestä koosta niin maalivahdit vielä suhteellisen pienikokoisia, niin ehkä pientä turvaa sitten antaa noille tai etua noille rangaistuslaukoille. Että. Ja Zenitiltä Juri Saveliev ja hänen ratkaisunsa on myös maali. Vasempaan ylänurkkaan laittaa numero 19 Juri Saveliev tämän pilkun ja puntit ovat tasan. Ja seuraavana HJK:lta laukomaan kapteeni Kaius Harden. Esimerkillistä pelaamista hänellä oli tuossa itse ottelun aikana. Katsotaan miten HJK-kapteeni onnistuu tässä rangaistuspotkussaan. Harden lataa ja se menee sisään. Harden kyllä siinä pikkasen nostattaa kotiyleisön pulssia, että panee siitä kyllä melkoisen pomppolompun siitä keskeltä maalivahdin alta maaliin, että kyllä siinä varmaan itsekin vähän pelästyi, ettei nyt lähtenyt ihan niin kuin elokuvissa tai Mestariliigan finaalissa, mutta ei ole väliä. Pallo maaliin ja sehän riittää. Ja Zenitiltä numero 3 Nikita Vershinin tulee tätä pilkkua laukomaan. Kaikki 5 pilkkua tähän mennessä sisään. Katsotaan mikä on Vershinin ratkaisu. Ja tämä ratkaisu on maali. Oikean alakulmaan. Maalivahti kuitenkin hyvin mukana ja sättii siinä itseään, koska oli tosiaan niin hyvin siinä mukana. Olisi ihan hyvin saattanut tuo voida torjuakin, mutta tällä kertaa pallo sisään. 3-3. Ja seuraavana HJK:lta tulee Arttu Mäkinen. Tyylikäs puolustaja. Pitkä on Mäkisen vauhti. Hakee sieltä. Nyt tulee melkoinen Kaitsu Palmanin bananipotku tulossa ilmeisesti. Ja ei mene sisään. Ei mene sisään. Siinä Antonov torjuu tämän pilkun. Siinä oli todella pitkä vauhti. Kyllä. Ei mennyt tällä kertaa sitten sisään. Kyllä, oli ehkä siinä pikkasen pitkän vauhdin mukaan, niin vähän sitten se viimeinen potkutekniikka kärsi, että veto jäi pikkasen piippuun ja Zenit maalivahdilta tyylikäs torjunta. Ja sieltä sitten Zenitiltä pilkkua tulee laukomaan. Siellä erinomaista joukkuehenkeä siellä HJK:lla, vaikka siinä pieni epäonnistuminen tuli, niin joukkuekaverit tuli kumminkin välittömästi taputtaa ja näin se pitää ollakin. Tää on hieno nähdä tämmöistä, kun pidetään sitä pelikaverista huolta. Ivan Chaparniak ja tämä menee maaliin. Kylmän viileä pilkku. Ja Zenit johtaa tätä pilkkuskabaa nyt yhdellä maalilla. Chaparniak oli itse pelissäkin Zenitin hyökkäyksen moottori ja näytti kyllä tässäkin tilanteessa, että ei päätä huimaa ja oli kyllä todella tyylikäs sijoitus siinä ja ei jättänyt HJK-maalivahdille nyt mitään mahdollisuuksia. Ja seuraavana pilkkua laukomaan HJK:lta numero 31 Aleksi Tanninen. Laittaako Tanninen sisään, sen näemme aivan juuri. Laittaa! Tanninen laittaa pallon sisään.
hyvin siellä. Pikkasen Zenit maalivahti sai käsiä väliin, mutta Tannisen veto oli sen verran laadukas ja kova tuonne vasemmalle puolelle, niin ei riittänyt sekään maalivahdille, että oli pikkasen mukana siinä tilanteessa. Ja kukas sieltä Zenitin pelaajista tätä astelee ampumaan? Se on Bernardo Gomez. Toinen Gomezin veljeksistä laukomaan ja laittaa sisään ja Zenit voittaa. Zenit voittaa alle 12-vuotiaiden HJK Cupin. Pilkkukilpailun jälkeen sieltä sitten Zenit pelaajat riemuissaan repivät pelipaidat pois yltään ja he pääsevät pokalia nostelemaan. Santtu Manner, millainen ottelu nähtiin? No sanotaanko näin, että ei se voitto kuitenkaan ehkä ihan väärälle joukkueelle mennyt pelitapahtumiin nähden, että kyllä Zenit hallitsi pääosin peliä niin pallollisena kuin pallottomanakin, mutta mun mielestä HJK näytti erittäin niin kuin isoa sydäntä varsinkin tuossa toisella puoliajalla, että he sai sen tasoitusmaalin tehtyä sieltä ja vietyä tämän pelin sitten ihan rankkareille asti, että kyllä HJKlta hieno suoritus, todella kovaa vastustajaa vastaan. Kyllä. Zenit on mestari ja meidän on aika kiittää tältä selostamasta. Minä olen Nuutti Vihtilä ja vieressäni istui kommentaattorina Santtu Manner. Oikein paljon kiitoksia kotikatsomoihin ja hyvää päivän jatkoa. Kiitti, moi.